No niin, se on sitten lauantai ja pitäisi mehuhetkeä pitää ja tommonen pönikkä pitäisi tyhjentää. Siinä on 5,25 liiteriä kunnon stuffia. Tästä se lähtee. Maistanut ihan pikkasen, mutta ei se, no, se on vähän semmoista tavaraa. Ja semmoista tavaraa, että en mä ihan jees. Tosta se lähtee se kiva asia liikkeelle kaikkiin koteihin. Ja sit se menee tuolta johtoon. Menee tänne. Sit mä vääntelen nappuloit. Sit se menee tänne, tohon. Sit mä vääntelen tota ja sit se tulee tosta. Tosta tulee Nyt se menee tuolta. Menee tonne neppikseen ja sitten se menee sieltä. Tonne. Ja sitten se menee. Menee tonne noin pitkälle. Kauas teidän koteihin. Kello 19. Reikä pitäisi tulla. Hyvää. Oho. Nyt ei hiiri kuule, kun on Mr. Maxi edessä. Siirretään Mr. Maxi. Painaa perusti. Se taisi tonne alas. Ja siellä maskotti vaan hymyiltä ja se syntyi tänään taas uudestaan. Tosta no irkkiä ei. Viherahoa. Mahtavaa. Ja kuvalauta. Okei, tänään on lähetystä. Muistakaa, risuaito mehuhetki Irknetissä. Irknetissä, ei kuokkinetissä. Kuokkinetti haisee. Siellä tuommoista soitetaan.